No niin, tervetuloa treeni kakkoseen, keskiviikon treeniin. Sama treeni kuin joka keskiviikko. Eli hyppislämpällä aloitetaan ja tulee lihaksia aina välissä. Fanni on täällä meidän kanssa tänään. Okei, etuperin 100, takaperin 100. Saa mennä. Fanni tekee sit silleen rauhallisesti, että muut pysyy tahdissa. Fanni ei myöskään ole kovin lahjakas tämän hyppynarun kanssa, joten voi tulla hauska treeni. Sata etuperi, sata takaperi ja sen jälkeen tulee linkkarit. Ojenna varpaat koko ajan. Ah. Mulla on niin monta vanteenia täällä, että mä en edes tiedä. Monta. Täällä olisi ollut mun strassi. Sitten oli linkkarisarja, kerää kosak, kosak, paikki. 5. Varpaat. Ja hop. Hop. Sitten juoksut 100 etuperiin, 100 takaperiin. Kannat peppuun asti ja varpaat on eteenpäin siellä lattiassa ja polvet yhdessä. Peppu asti. Peppu asti. Ei veny. Meidän sali on tosi siisti tuolla takaa. Meidän kaikki tavarat jäi sinne. Sitten narumaahan. Ensin rintalihas yli 8 ja ojentaja yli 8. Onko se nyt näin päin parempi vai? Miksi rintalihakset on näin ja sitten on näin? Okei, okay. Ei väli. Mutta onko se yksi? Joo. Polvet.
rankkaa sitten. Okei. Okay. Sitten tuplat etuperin 20 ja takaperin 20. Lempparit. Nyt sä voit tehdä rauhassa loppuun, niin tästä ainakin saat kiinni fannin. Joka kerta. Olis 20. Hyvä. Sitten selkäkeinun tasata. Suorat kädet, ne on korvien vieressä ja kantapäät yhdessä, polvet ja nilkat ihan suorana. Jalat, kaikki 20. Ensin etuperin ja sen jälkeen takaperin. Haaratasa, potkutasa, hiihtotasa, etutanatasa, polvitasa. Eli haaratasalla aloitat. Ojennat varpaat, kun avaat jalat. Niin. Hieno, polvet ulospäin, tasassa on, jalat ihan yhdessä. Sitten oli potkutasa, alajalka ihan suora. Hyvä, hyvä, hyvä. Joo, alajalka tiukka. Tiukat varpaat, tiukat varpaat. Joo, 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 hyvä. Tämä oli hiihtotasa seuraava. Ojaa nilkat kuvaat. Ja takapolvi ihan suora, ihan suora. Etutanatasa on seuraava. Alapolvi piukkaa. Polvitasa on viimeinen. Alapolvi piukka, piukka, piukka. Jännetä, jännetä, paina kantapäätä maahan alajalasta. Nilkka ojentuu joka kerta. Paina, paina, paina. Alajalka ihan suoraan.
Hyvä. Sitten takaperin. Haara tasaan. Hyvä. Varpaat. Varpaat. Potku tasaan. Alajalka suoraan. 20. Kotona voi painaa sit pause, jos tuntuu, että on liian kova tahti pannilla. Potkujen jälkeen oli hiihdot. Tiukat jalat koko ajan, mietit varpaita ja polvia, nilkkoja. Hiihdot, joo. Mä ajattelin, että määrää, että en kyllä nyt laskenut. Just. Et sä on niin huono enää hyppiksellä. Ai. No ei, mut. Kyllä nyt tommosia virheitä sattuu kaikille. Etutana tasaan seuraava. On tärkeää, että keskittyy siihen hyppikseen, mutta keskittyy myös siihen tekniikkaan, että tekee upeasti suorat nilkat, polvet, hyvä ryhti. Rutistaa varpaita. Ja polvi tasaan. Hyvä. Sitten punnerusasennus siellä alhaalla, käsien heitot suoriksi, 10, mene sivuttain. Noin. Tiukat polvet, hyvä. Piukat. Hyvä. Sitten oli yhden jalan hypyt paseessa 20 ja suorana puolessa välissä 20 per puoli ja vaan etuperin. Tällainen. Joo. Ja hyppää alajalla, hyppää. Hyppää ojana nilkkaan. Ei mun pohja, vaan niinku toimii. Purista vatsanojat vähän eteenpäin, niin se pysyy puolessa välissä. Sotkeudut sun narus. Hyvä. Hyvä. Ei noin ala ja nilkaa. Niin. Hyvä. Tää puoli on paljon parempi. Tää on edes horisontaal puolella. Hyvä. Hyvä. Sitten ne haiveevatsat sieltä 12. Ja ihan suorat polvet ja nilkat, kun lähdet sitä vetämään jalkoja ylös. Jaa, meni vähän kokuun. No niin, hyvä. Taaksepäin, vähän taakse ja vedät niin sinne. Toista. Piukat polvet, piukat polvet. Nosta, nosta. Sä liikut johon. Okei. Sitten kerähypyt etuperin 10 ja takaperin 10. Sitten kyykyssä puolikkaalla narulla 10 ja takaperin 10. Nosta polvet. Nosta, pitää kolahtaa sinne masuun.
nosta, hop, nosta, nosta, nosta. Niin, hyvä. Varpaat ojentuu joka kerta. Puristat kantapäitä yhteen. Purista kantapäitä, purista. Haistaa. Sä voi tehdä niin kuin sä osaat. Oma tyyli, paras tyyli. Okei. Okay. Sitten. Polvennostojuoksu 50 ja kantapeppuhypyt 10. Ei. Anteeksi. Meillä oli lihakset. Kylkikeinunta 20 ja kylkilinkkarit 10. Sormet yhteen. Idean. Eikö olisi kiva, jos olisi semmosia sennulivejä ja voisi pitää jotain vartin kotitreenilivejä meidän Instassa. Ei vai? Kaikki tykkäis. Mä teen tämän treenin, mitä Ida on. Joo. Iidan treenin. Okei. Okay. Sitten oli ne polvennostojuoksut 50 ja kantapeppuhypyt 10, vaan etuperin. Puske, puske, puske koko nilkka ihan suoraksi. Polvet maahan päin. Sitten takanojas käsien pyöritykset 12. Peppu oikein ylhäällä. Yhteensä 12, 6 per puolella. Paina kantapäitä maahan. Mahdollisimman vähän liikut puolelta toiselle. Niin. Sitten auki risti, 50. Tehtiinkö me viimeksi etu- ja takaperiä vai vaan etuperiä? Etuperiä. Mä oon kertonut tänne per suunta. Mut. 50 ristiä vai 50 hyppyä? 50 hyppyä viimeksi tehtiin ainakin, se riittää varmaan. Kädet koitatte laittaa vuorotelle risti eri päin, niin. Joka kerta varpaat ojentuu. Hyvä. Varpaat, varpaat. Kyykyssä näpyt 12. Kädet lähtee lattiasta ja nousee ylös ja varpaat ja polvet ojentuu ihan suoraksi just. Hyvä. Sitten juomatauko.
Ja sit venytellään etureisi ensimmäisenä. Joku koroke. Hyvä, ja lähtee 30 sekuntia. Hän lähettää mulle jonkun kuvan, sit mä luulin, että niinku mulle, mut sit se olikin sinne toiseen ja... Hyvä, sit Peppu alee lonkan koukista ja... Mä laitoin sinne viesti, kun mä olin alakerrassa, se oli kolmantees, et se laittaa se sulle. Sit mä vaan kuulen, kun se lepee siellä nauraa ja sit se vaan hiittelee siellä joku vartin varmaan ja... Miten hän sai tehtyä sit sen? Mä ajattelin, että sä laitoit ite just kuva siitä sohvalta. Tai video. Et jos hän oli niinku ottamas mulle kuvaa, että hän vahtii sun treeniä koirien kanssa täällä sohvalla. No mut onks teillä tilaa siis tehdä? No alakerrassa jos tulee sit siirrät etujalan sinne korokkeelle takareisiin. Hyppiksessäkin täytyy kyllä olla varovainen, että on niinku hyvät kengät tai silleen, että voisi ihan kyllä lenkkareilla hyppiä, jos koton kovan lattialla hyppiskelee. Ei onneksi ihan hirveästi mitään koittanut tehdä niin, ettei aina hypitä, ettei tuu mitään vammoi nyt tästä ajasta. Siirrä kädet. 13.4 asti. Se on nyt tällä hetkellä se ohjeistus, mut ken tietää. Me puhutaan 13.4. tähän videolle, niin näitä varmaan tehdään vielä joskus senkin jälkeen näitä videotreenejä. Hyvä, sit toinen puoli. Sit voidaan miettiä näitä hyviä aikoja, kun pohdittiin vielä, että jos silloin pääsis. Niin, oltais lähetty. Eilen. Mä olisin lähtenyt eilen, toi sitten huomenna. Hyvä, sit spakuun. Tehtiin me lonkan... Oh, sori, anteeksi, lonkan koukista ja hyppäsin yhden kohdan yli. Sori, näin käy useasti. Fanni aina muistaa. Eli lonkan koukista ja... Saaks tuntuu se? Joo, sit kun niinku työntää tonne. Hyvä, sit spago. Oi.
kaikki tulee niin notkeina takaisin treeneihin, kun on venytelty huolellisesti. Tarkkana asennon kanssa, että ojennat jalkojaan ja pysyt siellä rauhallisesti pitkään, etkä koko ajan vaihtele tai parantele asentoa, vaan hallitset sun asennon. Sitten toivottavasti kaikilla on joku järkevän kokoinen koroke, ettei kannata venyttää liian korkealta tätä spagaattia, jos se on tarpeeksi notkea, kun sit se on tosi vaikea pysyä siinä. Venyykö? Näyttää siltä, ettei. Niin. Se on tosi paljon istun sillä aina, että mulla on jossain niinku jalat suorana. Eikö periaatteessa se menee? Tai niinku tiiäks, että niin. Et jos mä istun tästä tuoleen, niin mä laitan jalat tänne toiseen tuoleen. Koska mä jotenkin jaksa istua varmasti. Vielä 30 sekkaa. Ei se tunnu lonkakokista sitä takareidessa ollenkaan. No, kyllä vähän venyin palveluja. Polven tausta sulla venyy tässä ylispagaatissa. No niin. Hyvä. Sitten toinen puoli. Etureidellä aloitetaan. Mutta tekiköhän sen kaksi kertaa sun kanssa vai? Oho, jakso sentään. No joo, en mä nyt katso sillä kuin laadukkaasti. No niin, hyvä. Hän on varmaan tosi innokas sit tekemään sun kanssa joka päivä noita treenejä. Hyvä, sit Peppu alas. Minkä ikäinen? 10. Joo. Joko hän osaa kärrynpyörä? En mä tiedä. Silloin yhdessä vaiheessa harjoitteli, kun sä olet sen jalkapallon, kun kaikki muut osaa siellä. En mä tiedä. Nyt se ainakin tota, kun on tää niin jalapihössä, mitä pidetään, niin sillä ainakin pysyy nykyään polvet suorana siinä. Onhan vähän kehittynyt. Funny the coach. Anti-coach. Meilläkin on kotona aika paljon harjoiteltu nyt kuperkeikkaa ja kottikärrykävelyä. Hyvä. Sitten takareisi. Odotan kovasti syksyllä, kun tulee ne uudet. Kaikki 2016 syntyneet, tervetuloa mun uuteen pienten ryhmään syksyllä. Ehkä Elmo pääsee mukaan. Ehkä. Riippuen kuin villiksi toiminta menee. Jos haluaa, jos äitillä on tylsää, niin siis meidän lapset saa hoitoon. Et ihan voin tuoda koska tahansa. Päivällä tai yöllä, illalla, aamulla, ei väliä.
ne saa kyllä hoitoon. Varsinkin tällaisessa karanteenitilassa on aika mukavaa kotosalla. Hyvä toinen puoli. Joo, mut he tappelee niin paljon koko ajan keskenään, että se on järkyttävää. Onneksi Elvin on jo niin iso, että se ei jää alakynteen. Hän osaa jo puolustautua. Hyvä sitten, lonkakoukistaja. Oo. Hei, lonkakoukistaja. Nyt mä muistin. No niin. Faktoja Fannista. Hänellä on isoveli ja isosisko. Hänen isosisko on jo mun ikäinen. Todella nuori siis. Ja isovelikin on melkein sama ikäinen. Sä oot iltatähti. 29. Mä oon jo 31. Mun synttäri tuli viime kuussa. Järkyttävää. Oh. Joo. Hyvä sit Spaku. Tässä muuta me kerrotaan susta. Fanni on just päättänyt hänen ylioppilaskirjoituksensa. Hän on hyvin... Hän on hyvin surullinen, että hän luultavasti ei saa valmistujaisjuhlia tämän koronan takia. Mutta ne voi pitää sitten joskus myöhemminkin. Neljäs vuodessa, kun käy lukion, niin sitä alkaa kaipaamaan. Minusta tuntuu, että 3 ekaa vuotta olisi mennyt vuodessa ja sitten vikavuosi olisi ollut se niin kuin 1,5 vuotta. Fanni kävi lukion siis 4. vuodessa, että hän on pystynyt käymään vähän vähemmän koulussa joka viikko, niin on pystynyt treenaamaan paremmin ja lepäämään. Suositeltavaa kaikille urheilijoille. Hän on myös käynyt vähän liikaa noita kursseja. 75 on niin kuin, että pääsee lukiosta ja monta sä nyt sit kävit? 93. 93. Se on melkein 20 ylimääräistä kurssia. Se on se sun 4. vuosi. Oi voi. Niin. Fanni on ollut urheilulukiossa, niin siellä saa aamutreeneistä kursseja. Ja hän on myös aika tämmönen tarkka tosta koulusta, niin tulee 10 ja 9 aika paljon. Ja kaikki pitkät matikat, fysiikat, kemiat, kielet piti käydä sitten. Kertyy. Vielä 10 sekkaa, painat. Hän on myös esimerkillinen urheilija siinä, että hänen molemmat spagaatit on yhtä nutkeita. Hyvä ja pois. Ei, sit on kädet. Kokeile laittaa, jos olet kädet siihen päälle. Niin kuin näin ensiksi. Saatko tuntua, jos laitat siihen kädet ja meet sieltä alas tai jalat suoraksi tai sit kyynärpäistä? Noin. Okei. Okay. Ollaan tässä minuutti. Voit hakea itsellesi hyvän asennon joko näin, tai sit voi siirtää niin, että kyynärpäät on penkillä ja sit joko makaa tai koukus, ihan miten vaan. Mikä tuntuu, et venyttää eniten. Tää on vähän eri kohta ehkä mun mielestä.
En sit yhtään kattonut, koska lähettiin. Mä veikkaan, että ollaan tasa-aste. Hyvä, ja sit silleen toisinpäin. Joko maassa tai sit kädet voi laittaa korokkeelle. Saatko tuntua sen kummas enemmän? Tuntuu. Mielestäni onko ne italialaiset aerobikkarit sitten niin kotoa? Että niillä oli kumikäyttä? En ole jutellut kuule heidän kanssa. Voit kysyä jos haluat. En mä tiedä. Ei ne ainakaan laita mistään muualta mitään päivityksiäkään kuin sieltä. Mut kyllä kaikki vaan treenaa kotona. Koko ajan ilmeisesti. Tai pihalle. Nyt kun tulee lämpimämpi, niin pääsee sentään ulos ja niinku terasseille ja silleen. Hyvä ja pois. Sitten painot ja tulee jalanheitto. Painot jalkaan. Sitten selimmän kulta alajalka koukussa. Noin. 10 ja 10 alajalka suorana ja sitten toinen puoli. Ja lähtee. 1, 2, ihan suora jalka. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja 1 alajalka suora. 2, paina polvi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja suorat jalat. 1, 2, suora, suora polvi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, alijalka. 9, 10. Hyvää ja ravista. Sitten tuli sivulle. No ei haittaa. Ei tarvi myöskään niin nopeasti ehkä vaihtaa. Okei, valmiina, alajalka koukussa, kantapää on keskelle ja sinne pään taakse ja lähtee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, varpaat, 8, 9, suoraksi ja 1, 2, alajalka suora, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja toinen puoli on aika koukussa, ojenna jalka ja lähtee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja suorista. 1, 2, 3, 4, pidistä, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä. Okei, sit noustaa seisomaan. Oli hiihdosta eteen ja sivuhiihdosta sivulle. Voit tehdä eteenpäin nyt. Eteen ja sivulle sitten. Tehdään eteen molemmat ja sitten sivulle molemmat. Mut tuu tähän ihan suoraan kesken eteen. Mä en tiedä miksi me ollaan vähän tälleen vinossa. Okei. Pieni hetki, mä säätelen täällä kameraa. Okei, ja lähtee. 1, alajalka suoristuu ekaksi. 2, 3, hienot kädet sivulla. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja sitten toinen jalka. Ja lähtee. 1, 2, varvas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Hyvä. Sitten kantapää on keskellä siitä etujalasta ja lähtee. 1. Kädet pysyy sivulla. 2. Käden taakse. 3. 4. 5. 6. Käsi sivulla. 7. 8. 9. Ja 10. Ja toinen puoli. Ja 1. Kädet sivulla. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Hyvä ja ravistaa. Okei. Sitten tuli hyppien. Eteen oikealla 10 ja vasemmalla 10. Sen jälkeen tauko ja sitten sivulle sama. Ei mitään, mä en sanonut näitä seuraavia vielä, ettei mennä sekaisin. Mä lasken nyt. Okei. 10 eteen molemmilla puolilla. Ja lähtee ja. 1, 2, 3 kädet. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toinen jalka. 1, 2 kädet sivulla. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja tauko. Tuut kohta meidän kamerasta läpi. Näkyy pelkkä napa. Okei, sit sivulle. Alajalka pysyy sinne eteenpäin tai auki, mut ei sisälle. Ja lähtee ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, toinen. Ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä. Raskasta niinku hengityksellä vai lihaksilla? Hengityksellä. Pitääkö pidättää hengitystä vai? Voi hengitellä. Okei, sit oli vuoropuolin eteen 16. Tauolla. Ja lähtee ja 1, 2, kädet 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yto, kato, koto, neto, viito, kuuto. Ei se haittaa, kyllä se vähän mahdut kuvaa. Ei kenenkään pitäisi katsoa, kun hän pitäisi treenata. Niin, pitäisi treenata, ei pitäisi katsoakaan. Mut nyt on hyvä, kun ne ei ole siellä Instassa, niin pystyy laittamaan vaikka TV:stä. Näkee isolla ruudulla olohuoneessa vaikka. Sit sivulle 16, kädet pysyy sivulla ja 1, 2, 3, 4, pidä, 6, 7, 8, 9, 10, heitä, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hyvä. Coolio. Okei. Sitten ravistelet vähän. Sitten viimeisenä meillä on vertikaalit. Saa juoda. Eli kädet ylhäältä vientivaakaan ja ylös. Ja sitten sama, mut sormenpäät menee maahan saakka. Ja omaan tahtiin sai tehdä 5 ja 5. Joo. Peppu ei saa mennä taakse. Lähde sinne pitkälle eteen sormien kanssa. Peppu pysyy kantapäiden päällä, menee vähän taakse. Kurta. Niin, sinne. Pitkälle. Vaikka. Voi tehdä perään sama jalka ja sitten tehdä toinen. Just, ja Peppu ei saisi lähteä yhtään sinne taakse, vaan pysyy siinä niin hyvää. Tärrää. Varpaat, hyvä. Ojenna takajala, niin. Kädet on korvien vieressä. Niin. 5 ja 5.
Sitten jos oot kotona hitaampi, niin voit laittaa taas pausina, tehdä ihan rauhassa 5 ja 5. 5 vaakaan ja 5 menee sormet asti. Hyvä. Sitten tuli sarjakyykystä vertikaali 5. Kädet maassa, alajalka suorana vertikaali 5. 90 vertikaali 5. Sitten jätetään sinne ja pidetään. Ja pidetään friina vielä. Tehtiin me 10 viimeksi. No tehdään 10. Voi olla, että mä oon kirjoittanutkin väärin. Tai sitten mä oon päättänyt viimeksi, että tehdään 10 kaikkea. Tehdään 10. Okei, valmiina. Ja lähtee kyykystä. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alapolvi suorana. Ja 1, 2, 3. Hartiat vierekkäin. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja sitten sieltä puolesta välistä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja jätät sinne ylös. Nosta, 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 nosta. Kädet pitäisi olla vierekkäin, hartiat vierekkäin ja koko ajan ojennat polvea ja varvasta ja nilkkaa. Hyvä, sit kädet irti ja pysytään friissä. 3, 4, 5, 6, 7, nosta, nosta, 8, 9, 10. Hyvä, sit toinen puoli. Okei, kyllä me varmaan viimeksi tehtiin 10. Ja toinen puoli lähtee kyykystä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja puolesta välistä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ylävartalopaikallaan 7, 8, 9, 10. Ja pidetään. Koko ajan polvia, nilkka ojentuu, hartiat vierekkäin. Ja kädet sivulle. 1, 2, nosta jalka. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Oikein hieno tämmönen ojennus vielä. Sitten ravistaan. Okei. Tehtiinköhän me kyllä... Ollaan me valmiit? Eikö se ole kolme? Miksiköhän mulle ei lue täällä? Paina hetkeksi pois. Ja lopuksi vielä pidot. Voit tehdä omaan tahtiin. Tuli 3 pitoa tuolla jalka edessä. Kanta oli maassa. Kädet on ylhäällä korvien vieressä. Jalka on ihan suora, vähän yli puolen välin. 3 kanta maassa. Ja sen jälkeen 3 niin, että sä nouset päkiälle. Pidät. Ja sit kanta maahan ja takaisin alas. Nyt tää on helpompaa, jos on kova alusta, vaikeampaa, jos on pehmeä alusta. Hallitusti alas myös.
Ja sitten korkean jalan pidot sama. Pidät. Venyttää pitkälle eteen ja sen jälkeen korvaan kiinni. 3 kertaa kanta maassa. Ja 3 kertaa päkiälle. Ei haittaa, vaikka et olisi hyvä näissä. Näin ei ole myöskään fanin vahvuuksia, mutta hän harjoittelee ja se kehittää. Hyvä. Sitten me ollaan valmiita. Voit loppuun venytellä kotona. Eikö sä vilkuta ollenkaan? Heippa!